Terve täältä aurinkoisesta Kemistä ja mullahan on ilo ilmoittaa, että Stadicans Tallonne tullaan kilpailemaan myös 2026. Kilpailu tulee muuttaa muotoaan 3 hengen joukkuekilpailuksi. Kilpailu on 2-päiväinen ja kilpaillaan huhtikuussa 17. ja 18. päivä tuolla takana olevalla uudella Kemi-areenalla. Kilpailusarjat tulevat olemaan avoinsarja, RX-sarja sekä Masters-sarja ja joukkueen kokoonpano muodostuu joko 3 miehestä tai 3 naisesta. 2 päivän aikana jokainen joukkue tulee kilpailemaan 5-6 lajia sekä lisäksi parhaiten sijoittuneet finaalilajiin. Tulemme järjestämään kilpailuihin online-karsinnan tammikuun alussa ja tasovaatimukset sarjoihin löytyy nettisivuiltamme. Lisätietoja kilpailusta löytyy nettisivuilta ja totta kai jos herää kysymyksiä, niin saa myös kysyä. Eli nyt sitten ei muuta kuin keräämään joukkueen kokoonpanoa kasaan.